No Jyrki Pykäri tässä Valon kanavalta, moikka. Nyt on perjantai 13. päivä elokuuta 2021. Mä tulin tekemään tämmöisen lyhyen videon, koska nyt on käynyt ilmi itse asiassa tosi moni ihminen on ottanut muhun yhteyttä, että Jyrki, nyt tuo sun viimeisin video on ymmärretty väärin ja sua moukaroidaan nyt aika lujaa tuolla eri foorumeilla ja blogeissa ja oli jopa Leveli-kanavalla, oli aika inhottavaa maalittamista. Ja se liittyy tähän nimenomaan tähän mun erilliseen videoon, jonka nimi oli The Shit Is About To Hit The Fan. Jossa mä kerroin, että mun oppaat tuot jatkuvasti uudestaan, että muistutan nyt ihmisiä siitä, että se pimeä puoli laittaa teidät manifestoimaan sitä pimeän haluamaa aikalinjaa, dystopiaa, sillä että se tuo kaikennäköisiä uhkakuvia ja te itse pidätte huolen siitä, että ne toteutuu. Te manifestoitte niitä, te annatte niille energiaa. Ja se pitäisi nyt saada käännettyä. Kyse ei ole siitä, etteikö totuutta pitäisi tuoda julki. Sitä nimenomaan pitää tuoda julki. Totuutta pitää kaikkien pyrkiä levittämään parhaansa mukaan. Ja mä oon tehnyt sitä monta vuotta Facebook-ryhmissä, tällä kanavalla. Mutta kyse on siitä, että kun sä kerrot, tuot ilmi jonkun ikävän totuuden, niin se kuulija, katsoja helposti, tai siis väistämättä, vajoaa alas energioissa. Eli tulee tämmöisiä epätoivon, turhautumisen, lohduttomuuden tunteita. Ja jos et sä nosta sitä henkilöä takaisin ylös sieltä, niin se henkilö jää siihen raskaaseen energiaan. Ja ne ajatukset jää kiertämään kehää ja pyörimään ympyrää. Ja nämä, jotka nyt mua maalittaa, ne ei ehkä ymmärrä asioiden henkistä ja energeettistä puolta. Ne niin kuin miettii vaan sitä 3D-kannalta, fyysisen maailman kannalta tätä asiaa. Kyllä toimintaa tarvitaan. Ihan oikeata fyysistä toimintaa. Mutta se on niin, että mihin sä kohdistat sen oman energias ja ajatukset ja nimenomaan tunne-energian, niin se vahvistuu sun elämässä. Ja jos suuri osa tekee niin, se vahvistuu kaikkien elämässä. Silloin me yhdessä luodaan todeksi semmoista tulevaisuutta, mitä me ei haluta. Eli jos sä tuot esille jonkun tämmöisen negatiivisen asian, jonkun vaikka negatiivisen agendan, niin tuo siihen joku ratkaisu. Vaikka edes niin, että nyt kun mä oon kertonut, että tuolla pedofiilit pitää lapsia maanalaisissa tunneleissa vankina ja ottaa niistä adrenokromia kiduttamalla. Ja sit sun pitää, se pudottaa sen katsojan energian alas ja se katsoja jää pyörimään niissä. Ja sit kaikki foorumit tuolla, mitä Facebookissa on, niin siellä vaan jahkataan näitä samoja asioita ees taas. Niin tee siihen semmonen twisti siihen loppuun, että hei, nyt nämä tunneliputsaukset alkaa olla valmiina. Sieltä on tuotu nämä lapset pintaan. Ne on saamassa hoitoa. Näille asioille ollaan tekemässä kaiken aikaa jotain. Ja tämä on hyvä juttu, että nämä nyt tulee ilmi. Tai että jos mä tuon ilmi rokotehaittoja, niin silloin mun katsoja osaa tehdä oikeita valintoja. Ja ehkä osaa valistaa jotain toista. Siihen pitää aina tehdä se loppuun, se ylösnosto,
jolloin sä lisäät tietoisuutta tuomalla näitä tietoja julki, mutta samalla sä nostat sen henkilön takaisin siihen energiaan, missä se oli, tai mieluummin vähän korkeammalle. Niin, että hän saa sen helpotuksen siihen, että hyvä, nyt näille asioille oikeasti voidaan tehdä jotain, kun ne on kaikkien tiedossa. Mä oon itse sanonut mun omilla videoilla, että mä en arvosta sitä, että syödään enkelipölyä ja ratsastetaan sateenkaarisiltaa pitkin yksarvisella ja eletään vaan kukkia ja mehiläinen elämää, eikä mitään pahaa ole olemassakaan. Kun mä en katso tonne, niin mä en näe, se ei ole mun todellisuutta. Mä itse olen sanonut näin. Ja mä olen sitä mieltä. Kyllä totuutta pitää tuoda esille. Ja pitää olla kanavia, jotka tuo totuutta esille. Se on se, mikä ihmiskunnan vapauttaa. On nimenomaan totuus. Mutta täytyy muistaa tämä energeettinen puoli. Että ei saa jättää ihmisiä roikkumaan niihin raskaisiin energioihin, vaan pitää tuoda se ratkaisu myös. Sä annat myrkyn ja sit sä annat vastalääkkeen. Sun pitää neutraloida se energia. Siitä oli kysymys. Sitä mä olin tuomassa. Kaikki ei ole munattomia nyhveröitä. Terveisiä vaan. Ja mun mielestä semmoinen maalittaminen ei ole kyllä mistään kotoisin. Asiosta voi puhua myös anonyyminä. Mä en itse rupea maalittamaan ketään. Leveli tekee hyvää työtä tuomalla epäkohtia esille. Mä en ole koskaan Leveliä maalittanut, enkä muitakaan kanavia. Ja mä oon sanonut, että tärkeintä on, että mahdollisimman moni osallistuu nyt siihen totuuden esiin kaivamiseen. Sitä ehtii kyllä sit kiilottaa ja putsata myöhemmin ja tarkentaa. Että vaikka sattuu huteja, kun ampuu joka suuntaan, niin kyllä siinä aina joskus maalinkin osuu joku. Eli ei tarvi aina olla niin varma kaikesta. Joo. Ehkä mä jätän tämän tähän. Nimenomaan tämä. Nostakaa, se henkilö vaipuu oikeasti. Suurin osa ihmisistä ei ole niin parkkiintuneita ja paksunahkaisia ja niin harjaantuneita ottamaan vastaan raskaita juttuja, että he osaisivat tavallaan niin kuin olla teflon pannu, että mikään ei tartu. Jatkaa, kuunnella raskaat uutiset ja jatkaa sen jälkeen iloisena, että hip hip hei. Vaan he jää niihin raskaisiin energioihin, ellei tarjota ratkaisua. Et mä haastan jokaisen miettimään, että mikä se ratkaisu sitten on, se positiivinen loppuratkaisu. Mutta ihan vähimmillään se on, että oikeasti maailmalla ollaan tekemässä näille asioille jotain. Ja sinä voit olla tekemässä näille asioille jotain, nyt kun sä tiedät, että tämmöinen asia on maailmassa, tämmöisiä asioita tapahtuu. Ja sitten taas, jos sä oot näitä, jotka seuraa erilaisia kanavia, niin kuin tätä kanavaa, niin ota kaikki asiat niin, että hyvä, että totuus tuodaan esille, jotta me voidaan tehdä oikeita ratkaisuja. Jotta me ei enää äänestetä uuden maailmanjärjestyksen ajavia tahoja uudestaan tuonne politiikkaan. Tai että me osataan vaatia rehellisiä vaaleja, joissa ei käytetä Dominion-systeemin ääntenlaskentavekottimia. Kaikki tämmöisiä juttuja. Aina kannattaa tarjota joku ratkaisu. Se voi olla hyvin yksinkertainen se ratkaisu.
Mutta ei voi jättää, ei voi vaan kaataa niskaan kaikkea lokaa, mitä maailmassa tapahtuu, ja jättää katsojaa ja kuulijaa yksinään sen energian kanssa ja sen tiedon kanssa. Ei saa jättää ihmisiä sinne epätoivoon ja turhautumiseen ja vihaan, vaan se energia pitää suunnata uudelleen. Siitä on kysymys. Ja meillä on paljon hienoja kanavia, jotka tuo totuutta ilmi. Jokainen tekee sen omalla tavallaan. En mä lähde sillä tavalla arvostelemaan. Lähinnä mun arvostelu kohdistuu ei niinkään näihin kanaviin, jotka jakaa tietoa, vaan näihin tämmöisiin someryhmiin, jossa vaan vatvotaan samoja asioita tarjoamatta mitään ratkaisua. Ja mä tiedän, että tosi moni ihminen ahdistuu, ja mulle tulee paljon yhteydenottoja tämmöisiltä ihmisiltä, että kerron nyt jotain positiivista, että mä oon niin kuin suurin piirtein vetämässä ranteita auki, että mä en enää halua olla täällä. Niin näiden negatiivisten uutisten kertojilla on myös vastuu. Siitä tässä on kyse. Ja kyse on energioista. Okei, mä päätän tämän palopuheen tähän. Ei muuta kuin oikein hyvää viikonloppua. Moi moi.